Kalkkuna! Moi. Siivi on vaan silleen, että olet ehkä pieni. Tää oli sairaan nopee. Hyttynen! Yes! Mä voin myöntää sen ilman mitään erikoisia kommentteja. Vi har en ny båt. Och min nya old friend. Kompis. Kammalkompis. Kiiviä varten, kiiviä varten. Ylisopallo. No. Mulla. Kokongyykä. Sukat. Kengätkin sukista. Joo. Käytä lumikenkin sandaleina. Moussa mukaan. Toi ei tykkää parhaiten. Kiva materiaali. Hei, Ensimmäinen tippuminen ja sekin oli keinuheva. Sulla se nukkunut tarpeen. Kiivi kiittää! Kiituri! Kiva. Tässä video vai kuva? Söpön kilpikohta. Ei on pieni vaaleanpunainen Ash näkyvässä kuvassa. Ootko varmaan? Eikö mulla ole paras Ash? Oikeesti. Drop! Halleluja! Mene pois päältäni lahda! Peppua! Näin oli meille laulaa! Näin ne lauloikin. Just se satula. Damn, se on mun tarhas. Tää on kyllä halevun. Kai se on kenkä. Haloo. Katsokaa. Miksi kato Puma? Puma. Nopee. Roksian kuin Puma. Se on ihan crazy bailaajia. Hyvä, tule päin. Kovitti sun äärämei. No niin, nyt ylet niitä eikä puhuta tonnailla. Sä voit puhua sairaan tuhmia. Tää kaksari semmosia kuvia videoita. Et ei nyt se, että susta kuuluu joku ääni ja takapuoli on mikään maailman kaatava juttu. Ei vielä. Ai mitä? Sit kun se on tullut. Leo, nosta vaan vähän persettä. Ihana. Hellyttävä. Pelkani lensi turbiiniin, kunhan se kaikki. Syöpä ja kuinka saada syöpä. Mä tykkään kauheasti makkarasta. Koko itses mies. Tää oli 2 niitä, mitä mä en voi vetää. Tuliks mun paikalle? Aina mikrossa. Siis kuivatti, anteeksi, ei lämmitti. Se vähän eri käsityksiä. Ai vittas mun jalat. Niin, siis uunissa, silleen pienellä lämmöllä. Siis se laittoi mikroon pienellä lämmöllä, kun se räjähti, kun se ei ollut tiennyt, miten se mikro käytetään. Se oli just saanut ainoan mikrossa. Olisiko tää niinku Marjan mautajassa? Onko se tyytyväisen näköinen? Sanoin, että käsin maasta ja piimä. Se on lautanen, jonka päälle sä istuit. Anni, onko hyvää? Mikä se? Ei, kun täällä on eräkaaneita kohtia. Ei, Mennään vapaa aamulla, meillä on huvipuisto tuossa pihalla, kun Veeri vähän. Meidän piti mennä tuonne Vierunmäelle, mutta ei ihan onnistu. On se Mauni. On se Mauni, kun Mauni jokin tykkää tämmöstä ventovieraista. Se on Jörma. Hector, katsokaa Hector saapuu. Hector on niin ihana. Ne auto video. Ota. Enää. Työnnä sen nenään. Hei, moi Hector. Hector poju, mitä kuuluu lösö? Lösö. Pui.
Ai se on se kebab-kivepi. Moi, pois. Kato, tee tälleen. Kato. Sitten, otahan. Tuu tänne vähän näin. Huulesta kiinni. Eikö, aina kun tekee silleen tälleen, tiedättekö? Niin ne luulee, että ne sais koskettua mun käsiin, mutta vaan sen Puolas. Menikö se videolle? Joo. Kiva. Dead. Dead friend. Hei, katsokaa. Nää linnut likee toisistaan. Tästä. En tykkää susta enää. Kato. Mami ei tykkää miehistä. Se melkein potkas Anniinaa jalkaa. Ei kun se oli kyllä Elsa. Kun se vähän temppuili sen hevoselle. Iivillä on tämmönen iltapäivän vaellushetki. Keskokuvaa. Se paimentaa muita lampaitansa. Nyt sinä Hector oli pojo. Se pyllisi mulle. Räätit kakkas alas siitä. Mä ihailen sun genejä. Kyllä sä tiedät sen. Ja halun kanssas tehdä vauvoja. Mut ei vielä. Halun kanssas tehdä vauvoja. Tanssitaan vielä hetki kahdestaan. Unistaa perset. Ok. Pistelee. Anna mennä vaan. Eto. Ai, sattuu.